Notanniemen lukio on Espoon suurin lukio, joka toimii uusissa ja moderneissa tiloissa. Tänne pääsee helposti julkisilla, ja kauppakeskus A-Block on vain muutaman minuutin kävelymatkan päässä. Mut mitä se Otaniemen lukio oikeasti on? Mulle Otaniemi on mun elämä ja mun persoonallisuus. Kavereita ja erilaisia mahdollisuuksia. Otaniemi on karhuperhe ja täynnä mahdollisuuksia. Laissa kurssitarjottimessa meillä on jokaisesta aineesta koulukohtaisia valinnaisia, eli jokaista ainetta voi siis syventää. Lääkekemia, mehiläisbiologia, oikeuspsykologia, elokuvailmaisun perusteet, koulukohtaisia valinnaisia riittää. Meillä on paljon opintomatkoja sekä projekteja, kuten vuosittain järjestetään laskettelukurssi, Valtamerin biologian kenttäkurssi tai Gotlannin pyöräilykurssi. Meillä on opiskelun kannustava ilmapiiri sekä innostuneet ja osaavat opettajat, jotka panostavat laadukkaan opetukseen. Lumaerityslukiossa on mahdollista panostaa luonteiden aineisiin sekä matikkaan, kun taas tämän linjalla opiskellaan paljon mediaa ja teatteria. Näin opettajan näkökulmasta parasta täällä on meidän opiskelijat. Meidän opiskelijat on tosi motivoituneita ja innostavia, ja mä välillä oikein yllätyn, että miten fiksujen nuorten kanssa pääsen työskentelemään. Meillä on niin iso lukio, niin toisaalta me pystytään tarjoamaan kursseja ihan valtava määrä. Ja toisaalta opiskelijat valinnoillaan vaikuttaa siihen, mitä kaikkea me pystytään tarjoamaan. Suuren opiskelijamäärän ansiosta jokaiselle löytyy varmasti samanhenkisiä ihmisiä. Meillä panostetaan erityisen paljon ryhmäytymiseen ja yhteishenkeen. Opiskelua tarjottaa Otaniemen omat perinteet, kuten viispilöinnit sekä Beast Day. Tapahtumiin panostetaan paljon muun muassa tutoreiden, lauteknikasta vastaavan AV-tiimin sekä mediatiimin voimin. Opiskelijoiden toimintaa löytyy siis paljon. Otaniemi on siis monipuolinen lukio, joka antaa jokaiselle mahdollisuuden mennä oman mielenkiinnon perässä. Aika kattava.